huikeita määriä haastatteluja nuorille pelaajille. Miten sä näet tämän turnauksen nyt sitten meidän nuorien pelaajien kannalta? No se on tietysti erittäin merkittävä tapahtuma nuorelle 17-vuotiaalle työnhakijalle, joka kuvittelee ja uneksiin NHL:stä, niin se on selvä, että se on äärettömän tärkeä tapahtuma, koska tämä on nyt se viimeinen silaus sitten. Nämä scoutit on nähnyt, niin kuin mä kerron, on nähnyt jo 4:ssä ja 5:ssä turnauksessa. Ne on nähneet ne sarjapeleissä sekä liigassa että nuorten peleissä. Ja hyvin usein on sitten niin, että paikalliset scoutit, eli suomalaiset scoutit tässä tapauksessa ovat kertoneet, että nämä ja nämä pelaajat on nyt tosi kiinnostavia, niin sitten ehkä joskus GM:kin tulee itse paikalle katsomaan tätä pelaajaa. Et se on tärkeää. Mutta onneksi on myöskin niin, että nämä pelaajat on jo niin tottuneita, että niitä seurataan, ettei ne ole tuolla hermorauniona sen takia, että 100 scouttiukkoa kattelee niitä. Onneksi. Timo jo kehui tuossa nyt kisoissa pelaavaa ikäluokkaa. Parkkovi oli tietysti edellisessä ryhmässä kiinnostava. Miten nyt tämän ryhmän tulevaisuuden näkymät sinun näkökulmasta näyttää? No, tietysti vaikea sanoa, niin kuin Timo sanoi, että muutamassa kuukaudessa joku pelaaja menee suoraan ylöspäin ja toinen jää omalle tasolleen, mutta on nyt tässä ylivoimaisesti kuumin suomalainen nimi on Kasperi Kapanen, joka oli mukana viime vuonna, taisi olla meidän paras pistemies viime vuonna Sotsissa. Ja sitten meillä on, mikä on äärettömän tärkeää, että jälleen kerran Suomella on loistava maalivahti Kaapo Kähkönen Espoon Bluesista, että siinä on ne kaksi ehkä tärkeintä pelaajaa, mutta mä en ole nähnyt tätä joukkoa, joka julkaistaan maanantaina, mutta mielenkiinnolla katson sitä jengiä, että tämä on hyvä joukko, että niin kuin Timo kertoi, ne on voittanut kaksi isoa kansainvälistä turnausta. Molemmissa taisi tulla voitto finaalissa Venäjää vastaan, eikö näin ollut? Että tämä on voittava joukkue.